No niin, mahtavaa päivää, se on Steppo täällä. Tänään me kuvataan CS, vähän erilaisempi matsi CS. Eli mulla on tässä klientti päällä, koska tätä te olette toivonut, että CS2 häkeillä. Niin tätähän silloin myös tulee tälle kanavalle. Eli klienttinä toimii Midnight. Ja sillähän saa addattyä itselle skinejä. Sillä saa laitettua kaikki tämmöiset feidit. YMS, mulla ei nyt ole. Joku vittuulee nyt tässä aimbotissakin perkele, kun mä en osaa käyttää tätä vitu häklienttiä saatana, kun tää on niin paska. Vittu, kun saatana pitäisi osata konfaa nää vitu häkit, kun ei osaa. Miksi tässä on triggerbotti päällä? Vittu, mä en halua käyttää tuommoista saatanan paskaa. Triggerbotti on ihan vitu surkea tässä häklientissä. Tolleen niinku tee vittu hevon vittuukaan mitään. Nyt me laitetaan tää vittu, okei. Tähän, mouse vitonen. Nyt ei oo triggerbottia. Mut ei tää silti, tää jostain syystä lokkaa. Tää ei lokkaa samalla lailla kuin joku muu häkki. Mä en osaa käyttää tätä vitu klienttiä, kun mä ostin tää eilen. Vittu saatana. Miten tää toimii tää paska? Tässä on nää täysillä, smooth recoil. Ei pysty enää ostamaan. Pystyykö ostaa? Etsillä. Kokeillaan. Ei tää lukkaa seiniä läpi, tää on ihan paska. Vittu Midnight on sit surkein klientti, mikä vittu vaan voi olla CS:ssä. Tää on aivan vitun huono. Siis tälle ei vittu tee yhtään vittu mitään. Tää on ihan paska. Sitä on aivan vitun paska. Te olette kaikki kehunut tämän maasta taivaaseen. Mutta tää on aivan vitun paska häkklientti. Tää on ihan vitun surkee. Siis tän paskempaa häkkiä ei vittu oo ees saatana varmaan olemassakaan tässä saatana paskas pelissä. Herran jumala tää on sit paska. Siis tää on niin paska. Tästä tulee hatevideo tästä vitun paskasta vitun häkistä. Tää on vitun surkeeta paska. Katsotaan, tää ei aimaa. Mistä sä saat vittu aimaamaan vittu seinien läpi? Et vittu mistään, kun tää on ihan paska. Tällee niinku, tämmönen paska pitäis kieltää saatana tästä koko vitun pelistä. Joo, Teppo, olet ostanut paskat häkit. Vittu näsen tää saatana toimi toisin kuin tämmönen paska. Siis tää on niinku niin surkee, tää on niin surkee häklientti. Siis tälle ei tee hevon vittuukaan mitään. Varsinkaan näillä vakiokonfigilla. En mä sit tiedä, jos sä laitat tähän omat konfigit, niin tekeekö sitten. Mutta ei tällä aina, tää ei aimaa. Tää ei lokkaa tää vitu aimbotti. Tää ei vittu aimaa mihinkään. Tässä loppuu säädöt kesken. Sitten jos sä laitat tästä näin ihan mikä tahansa ase. Joo, noin. Ja tästä vedät nää fovit häkeillä täysille. Että se pystyy jostain syystä vittu saatana. Niin, kun sä et ole valinnut asetta. Sun pitää joka vitun ase erikseen vittu konfata. Tähän vitun paskaa muuten tää ei toimi, tää saatanan paska. No nyt siinä on vittu toi. Ja siinä on noi. Joo. Triggerbotin täytyy automaattisesti vittu päälle. Kun se on ihan vitun huono tässä vitun paskassa. Siis herran jumala, tää on surkea häkki. Ei, kato, tää ei lokkaa. Painan aimbotin näppäillä, mutta tää ei lokkaa näitä sotteja. En mä tiedä, sit joku voi antaa mulle konfigit tai jotain, tai opettaa mua käyttää tätä, mutta vittu tää on sit paska. Herran jumala, tää on sit surkee. Siis tää on niin surkeeta paskaa. Sit tää on ihan sama kuin pelaisit ilman häkkejä, kun tää aimbotti ei toimi. Kato. Tää ei lokkaa mihinkään. Painetaan aimbotin pohjaa, niin tää ampuu ihan vittu minne sattuu. Se ei lokkaa lähellekään vittu päähän. Niin mitä vittu sä teet tämmöisellä saatana häkillä? Et vittu yhtään vittu mitään. Laitetaan toi 300, katsotaan mitä se sitten tekee. Seinän läpihän tällä ei pysty lokkaamaan jostain syystä. Ei täällä tee mitään. Tällä ei sit vittu tee yhtään vittu mitään. Siis tää on niin surkee. Mikä vitun autofire? Mä en osaa käyttää tätä. En vaan vittu saatana osaa. En osaa. Sen mä tiedän, että tää on paska. Tän aimbottisysteemi tässä on ihan vitun huono. Siis herran jumala, et voi olla sit häklientti huono. Joo.
Katsokko, ei tää... Kato, ei tää vittu lokkaa, niin ei tää vittu lokkaa. Ja sama, tässä on teille vittu tämän päivän video, vittu, se on se täysvideo, moro.